taas vaihda suuntaa. Näissä suunnanvaihdoissa on hyvä, just kun koira pääsee selkeästi kääntämään lampaat. Kun nämä lampaat kääntyy hyvin helposti, että vaikka olisi näin kokematonkin koira, niin se on koiran itsetunnolle hyvä, että se huomaa, että näähän todella tottelee häntä. Että näinkin nuori koira niin saa hyvää itseluottamusta tästä, että ne todella kääntyy sen voimasta. Mä jättäisin tähän nyt tämän ensimmäisen kierroksen, ettei tehdä liikaa, koska tää meni nyt hirmu hyvin.